olen Heikki Lindströmiä tuolta Tuusulasta, olen kotoisin ja aika pitkää täällä Lepalla ollut, että väitän, että siellä pidimmästä päästä olen ollut ja ollut näitä edustuksia kaikenlaisia. Nyt ollaan täällä Praktori Bransonin kanssa, mikä on Koreasta kotoisin ja ollaan tuotu sitä käytännössä 1,5 vuotta, mutta ensimmäinen vuosi ja tietysti meni vielä opetellassa, nyt vasta viimeisen vuoden aikana ollaan tästä merkittäviin myyntilukuihin, että kohtuullisesti ja mikä meillä on vahvimpia alojaan tällä meidän traktorilla on kyllä se puutarhapuoli ja golfkentät tulee olemaan, mutta ne on vasta alulla. Mutta mansikkapuoli on sellainen yksi, niin kuin me uskotaan, että me päästään jonkinlainen markkinaosuus saan. Ja mitä tässä on näitä malleja, niin meillä on tarkoitus käydä isoja traktoreja myymään, vaan me myydään 28 heposta tulee 120 heppoa. Koska silloin, kun näitä myy, niin ei tule niin vaikeita vaihtokoneita, koska 100 tonnin vanhaa traktoria on aika vaikea myydä, jos meidän traktori saa 50 tonnia. Että tässä se ero on aika kova.